Ja tämä tiivistelmä käsittelee liberalismia. Ja liberalismia nimenomaan 1800-luvun muodossa, ei välttämättä nykypäivänä. Ja tämä liberalismi pohjaa hyvin vahvasti siihen valistusaatteeseen, mutta ei ole täysin sama. On niin kuin sen jatkojalostus tai jatkojaloste. Jonkun verran näitä sekoitetaan ja nämä menee monesti hieman sekaisin, mutta ei se mitään. Että pääasiassa niin kuin nämä opetukset ja ajatukset on pitkälle samoja. Et liberalismin keskiössä on yksilö. Tämä on hyvin vahvasti tämmöinen yksilökeskeinen ajatusmalli. Ja tietyllä lailla niin kuin nähdään tämmöinen kilpailutilanne yksittäinen ihminen vastaan valtio tai joku ihmisryhmä. Ja tässä nyt korostetaan nimenomaan niin kuin sitä yksilön asemaa ja yksilön oikeuksia, yksilön vapauksia. Et yksittäisellä ihmisellä on oltava oikeus päättää omista asioistaan, on niin kuin ihan olennainen juttu tätä liberalismia. Että valtion pitäisi saada rajoittaa ihmistä mahdollisimman vähän. Et puhtaimmilleen, jos tämä liberalismi vie, niin siinä ajatellaan, että niin kun oikeastaan ainoa, mitä se valtio saa tehdä, on se, että se puuttuu siihen, jos joku ihminen toiminnallaan vahingoittaa niin kun muita ihmisiä. Mutta niin kun oikeastaan muuten se valtio ei saisi siihen yhteen ihmiseen sitten vaikuttaa. Ja mielellään vielä sillä, että niin kun suoraan vahingoittaa muita ihmisiä. Kun tämä sinne 1800-luvulle pohjautuu, niin tämä sitten tosiaan tarkoittaa niin kuin just sitä tämmöistä säätyyhteiskunnan kritiikkiä ja sen itsevaltiuden kritiikkiä, että kun silloin valtio sääteli ihmisiä ja ihmisten toimintaa hyvin paljon, rajoitti ihmisten toimintavapauksia ihan jo niin kuin talouden puolella ja liikkumavapautta ja kaikkea muuta, niin tämä kumpuaa niin kuin sieltä. Se vapaus on tässä ihan olennainen, no niin kuin nimikin sanoo, että tämmöinen vapauden aatehan tämä on. Tietysti poliittiset vapaudet, esimerkiksi äänioikeus, että ihmisillä on oikeus niin kuin äänestämällä vaikuttaa omiin asioihinsa. Kaikki muut poliittiset vaikutuskeinot, sananvapaus, tämmöiset. Sananvapaus ihan erityisesti on niin kuin tämän liberalismin ytimessä, että tuohon aikaan 1800-luvulla hyvin voimakkaasti rajoitettiin sitä, mitä esimerkiksi hallitsijasta tai muista päättäjistä sai niin kuin kirjoittaa, niin liberalistit vaativat nimenomaan sitä, että tiedonkulun pitää olla vapaata tai tämmöinen pitää saada kertoa myöskin epämiellyttävistä asioista. Että jos kuningas on taantunut tämmöiseksi lapsen tasolle, niin sitä ei saa peitellä, vaan se pitää niin kuin pystyä julkisesti kertomaan. Silloin ihmiset voi ruveta kyselemään, että no kuka sitä valtaa sitten oikeasti käyttää, jos se kuninkaan nimissä on, mutta kuningas ei sitä voi käyttää, niin kenelle se valta silloin kuuluu. Ja taloudelliset vapaudet, just se, että kun valtio rajoitti esimerkiksi nyt vaikka sitä, että kuka saa harjoittaa mitäkin ammattia, tämä kiltajärjestelmä kuuluu aika vahvasti tähän, niin sitten sitäkin vastustettiin, että jokaisen pitäisi saada itse päättää se oma ammattinsa ja jokaisella pitäisi olla mahdollisuus harjoittaa sitä ammattia, mihin pystyy tai mitä haluaa. Tai kaupan vapaus samoin, että ei saa rajoittaa tuontia ulkomailta, mutta ei myöskään sitten vientiä ulkomaille. Että tämmöisiä. Et periaatteessa tämä voisi tiivistää siihen, että ihmisellä pitää olla vapaus toimia niin kuin haluaa, mutta niin kauan kun hän ei loukkaa sitten muita. Kun kaikilla ihmisillä on se vapaus ja oikeus, niin silloin se tarkoittaa sitä, että se yhden ihmisen vapaus ja yhden ihmisen oikeus ei voi loukata niitä muiden vapauksia ja muiden oikeuksia. Ja periaatteessa sitten, jos näin tapahtuu, niin sitten valtiolla on oikeus niin kuin puuttua tähän ja niin kuin rajoittaa sitä henkilöä, joka yrittää rajoittaa muita. No, sieltä valistuksen puolelta tulee niin kuin tämä järki, hyvin voimakkaasti sen korostaminen ja just tämä tietynlainen uskonnonvastaisuus. Tämäkään ei välttämättä ole niin
leimallisesti ateistinen liike, kuten sosialismi sitten myöhemmin, vaan ylipäänsä niin kuin se, että vaikka siihen Jumalaa uskotaan tai se on olemassa tai se ei ole olemassa, niin joka tapauksessa hän ei voi olla niin kuin se ihmisen toiminnan lähtökohta. Et jos ihmisen silmät sanoo yhtä ja usko toista, niin silloin pitää uskoa niitä silmiä eikä sitä uskoonsa. Ja taas se järki siellä toiminnan perusteella, että niin kuin ihmisen pitää olla rationaalinen yksilö, että hänen pitää ikään kuin, niin kuin laskea ja miettiä se, että mikä toiminta on järkevää. Ja sitä kautta saadaan niin kuin ne vastaukset. Ei siitä, että toimitaan vain jonkun uskon varassa. Tai se, että tehdään asioita vaan siksi, että joku käskee tekemään niin, että se ei ole se hedelmällinen juttu, vaan se, että tehdään asioita siksi, että se on järkevää. Niin se tämmöinen niin kuin tietynlainen kyseenalaistaminen ja kysyminen, että miksi juttuja tehdään, miksi jotakin asioita tehdään, niin se kuuluu tähän liberalismiin. Ja sitten mikäli niille on niin kuin rationaalinen tämmöinen järkevä syy, että miksi niitä jotakin tehdään, niin silloin niin tehdään, mutta että niin tehdään siksi, että on järkevää, ei siksi, että joku muu niin käskee tekemään. No edelleenkin sinne 1800-lukuun ja siihen eri epätasa-arvoiseen ja eriarvoiseen säätyyhteiskuntaan niin kuin liittyy vahvasti se liberalismin tämmöinen oikeudenmukaisuuden tavoittelu, että kaikkia pitäisi kohdella tasapuolisesti, että kun se yhteiskunta, jossa tämä syntyy, se konservatiivinen yhteiskunta, niin se on tämmöinen hyvin, hyvin epätasa-arvoinen. Esimerkiksi kaikki lait ei välttämättä, tai niin kuin eri säädyillä oli eri lait. Lähdetään ihan siitä. Aatelisto tuomittiin vain aateliston omissa tuomioistuimissa ja heitä koski vain niin kuin aateliston omat lait, ja sitten taas vastaavasti kolmannella säädyllä jo oli niin kuin omat lait. Niin tämä koettiin niin kuin tämmöisenä hyvin epäoikeudenmukaisena. Hallitsijoita ei periaatteessa koskenut mikään laki, että he sai remuta ja rellestää niin kuin halusivat. Et nimenomaan tämä laki, lain tasapuolisuus, niin sen vaatimus on hyvin tämmöinen leimallinen ja hyvin tärkeä tässä liberalismissa. Et meille se on itsestään selvä se ajatus, että samanlainen laki koskee kaikkia, mutta tuohon aikaan näin ei suinkaan ollut, vaan päinvastoin. Se oli hyvin uusi ja hyvin radikaali ajatusmalli. No sitten viimeisenä voitaisiin mainita suvaitsevaisuus, että erilaisia ajatuksia, erilaisia ihmisiä pitää suvaita. No, tämä tietenkin kumpus siitä, että kun se konservatismi pyrki säilyttää kaiken ennallaan, niin siinähän mitään niin kuin erilaisuutta ja mitään uutta ajattelumallia, niin sitä ei suvaittu niin kuin missään nimessä, mutta tämä liberalismi nimenomaan pyrki korostamaan sitä, että tietysti rivien välistä löytyy se ajatus, että nimenomaan meitä on suvaittava ja meidän toiminta on sallittava, mutta niin kuin kuitenkin, että kyllä tässä hyvin paljon on pyrkimystä ihan semmoisen vilpittömän tasa-arvoon. Tosin tähän liberalismiin liittyy se sama ongelma kuin siihen valistusaatteeseen, että tämäkin koskee nyt lähinnä niitä eurooppalaisia tai eurooppalaistaustaisia, nimenomaan niitä varakkaita, joilla on mahdollisuus kouluttautua, joilla on mahdollisuus saada se äänensä kuuluville. Ja sitten kun tässä korostetaan sitä yksilöä ja sen yksilön oikeuksia, yksilön vapauksia, sitä, että yksilö saa tehdä mitä haluaa, niin sitten tämän myötä tulee, vaikka pyrkimys on niinku semmoiseen tasa-arvoon, niin tämä sitten tietyllä lailla mahdollistaa semmoisen oikeastaan ennen näkemättömän eriarvoisuuden ja eriarvostumisen, että kun kerran, jos yksilö pystyy järkevästi perustelemaan toimintansa, niin silloin hän voi esimerkiksi rikastua ja riistää taloudellisesti niin kuin muita ihmisiä niin paljon kuin haluaa ja pystyy, koska jos hän kerran on järkevämpi tai hän pystyy siihen, niin silloin hän osoittaa, että hän on järkevä ja hän on niin kuin järkevämpi kuin muut, jolloin hänellä sitten on niin kuin se oikeutus siihen omaan toimintaansa. Että jota se haittaa, niin ei muuta kuin tekee perässä saman, että tai vielä paremmin. Tämä on niin kuin se liberalismin ongelma, että kun
kun sitä ulkopuolista rajoittavaa tekijää ei ole, on se sitten tämmöinen omatunto tai jumala tai mikä tahansa se onkaan. Ajatus, että jos tekee väärin, niin ukko puottaa taivasta kuuman kiven päähän, niin kun se puuttuu. Ja sitten vastaavasti myöskin niin kuin valtion rooli halutaan pitää mahdollisimman pienenä, eli sitten ei ole sitä poliisia, joka lyö pampulla päähän, jos olet ilkeä, niin kun nämä kaksi rajoittavaa tekijää puuttuvat, niin sitten kaikki ei sitä välttämättä kestä, ja se syntyy niin kuin uusi eliitti, joka sitten uudella tavalla sorti ja alisti muita vapauden nimissä tietenkin. Mutta liberalismi oli kuitenkin hyvin tärkeä aate, ja tänäkin päivänä liberalisteja tai liberaaleja esiintyy, ja nämä ajatukset on niin kuin meillä monesti semmoisia ihan itsestäänselvyyksiä, niin kuin vaikka nyt se sananvapaus tai ne poliittiset vapaudet tai se tasa-arvo, mutta se, että meidän pitää ymmärtää, että silloin omana aikanaan se ei välttämättä tarkoittanut samaa kuin meille, ja että se syntyi vähän erilaisessa tilanteessa, ja nykyään sitten nämä liberalistiset liikkeet onkin niiden toiminta on hieman erilaista ja toiminnan lähtökohdat on hieman erilaisia, mutta kyllä näitä vielä tänäkin päivänä on. Mutta tähän päättyy tämä esitelmä.